Haastattelussa Roostersin puolustuksen taakakenttäpelaaja Niko Kuikka. Maanantaina ottelu Vantaa Taftia vastaan, vanha tuttu joukkue. Miten oma valmistautuminen otteluun on mennyt? Tosi hyvin. Henkilökohtaisella tasolla nyt ollaan päästy taas hyvään kondikseen. Kaikki paikat on kunnossa. Ota innollista huomista peliä. Joukkueen kanssa puolustus liikkaa tosi hyvin, paremmin kuin ehkä ikin tällä kaudella vielä. Nyt me ruvetaan olemaan oikeasti paketti ja ruvetaan toimimaan yhteen ja pelataan niin 11 ja kulkissa kentällä. Hyökkäys näyttää hyvältä. En sano siitä sen enempää, en sitä vastaavaa tultu pelattua, mutta en siellä niin pyöri, niin puhutaan vaan puolustuksesta mun kannalta. Mitäs Vantaa Tafti, vanha tuttu joukkue viime kaudelta, miltä tuntuu pelata vanhaa joukkuetta vastaan? No onhan tämä nyt ollut ihan niin kuin mielessä koko ajan, että siellä on tosi paljon hyviä kavereita, joita vastaan lähtee pelaamaan. Ja on siinä paljon todistettavaa ja näytettävää niillekin, että oikeasti pystyy pelaamaan. Ja kyllä se nyt vähän haluaa potkia niitä persellekin ja vähän näyttää kukaan kuningassa kentällä. Right. Minkälainen ottelu tullaan kaiken kaikkiaan näkemään huomenna? No, mä ootan vähän semmoista nopeatempoista peliä. Me laitetaan paljon nopeasti liikkeelle. Mä haluan, että puolustuksen kanssa pystytään tekemään paljon turnovereita, pystytään tekemään isoja pelejä. Nähdään semmoinen yhtenäinen joukko hyökkäyksessä puolustuksessa kentällä huomenna. Toivotaan uusi pelirakentaja, niin katsotaan, mitä rullaa. Näissä turnaamissa huomiseen otteluun Vantaa Taftia vastaan. Kiitos. Kiitos.